Morjesta. Saamari, siellä oli syysmyrsky oli retuttanut tuon meidän kattopelli ihan joikeliin. Ja meikäläinen nyt nopean toiminnan miehenä, niin ei siitä ole edes vuotta vielä, niin muistin vihdoin ostaa peltikattoruuveja. Katsotaan vieläkö se saataisiin taiteltua suurin piirtein suoraksi ja vettä pitäväksi tonne tallin katolle. No niin, sitten on päästy katolle. Tää on muutenkin aika brutaalis kunnossa tää katto, mutta tässä olisi nyt tää tämän päivän agenda, eli rahtusen verran mutkalle on päässyt tallin kattoja. Tosiaan niin kuin sanottu, niin muutenkin olisi aika kovasti huollon tarpeessa, ellei jopa vaihdon tarpeessa nämä pellit. Jep, katsotaan. On se aika brutaal. On se aika brutaal, mutta josko siitä nyt kumminkin vielä saataisiin. Mä ehkä joudun purkaa ton harjapellin pätkän tosta pois. No ei se mitään, katsotaan sit lisää kun mä saan sen siitä. Niin. Mä hiukan tätä tässä jo. Oi. Sanotaan näin, ettei näistä ekstrakiloista aina pelkkää haittaa ole. Et tietyissä hommissa nämä on ihan jopa suotavia. No okei, täytyy sanoa tällainen kattopelti nyt on aika sulaa vahaa niin sanotusti, että ei juurikaan voimaa tarvii. Nyt se pitäisi sitten saada ujutettua tämän edellisen pellin alle sekä ton harjapellin alle ja ruuvata kiinni. Katsotaan, mä teen sen nyt vielä tässä ja sen verran täytyy sanoa tosiaan, että aina kuvausten välissä niin mä heitän tosiaan työvaatteet päälle, hanskat käteen ja niin edespäin. Et ei pidä luulla, että täällä jotenkin puutteellisissa suojavälineissä touhuttaisi täällä katolla. Kaikki on ihan kunnossa. Tää on siis ennen ollut tämmöisillä nauloilla kiinni ja nämä on antautunut täältä sitten tuulella. Tämähän on aika helvetin avonainen paikka, missä mä asustelen täällä, niin käytännössä joka suunnasta, mistä vaan tuuli milloinkin keksii tulla, niin se kyllä tähän sopii. Siksi se aika huono mesta. Okei, homma valmis. Siellä on ja pysyy, sanoi Spitaalinen, kun Ilotalosta lähti. Ei vaan, jos nyt taas hetken pysyisi. Alkaa olla aika pehkua noi ruodelaudatkin. Kyllä sinne nyt ruuvi vielä otti. Ja syy miksi tällaista tallirämää tässä nyt elvytellään ja puuhaillaan on se, että mulla olisi aikomus tonne päähän puhkasta nosto-ovi ja tehdä siitä tällainen puuhatalli, remppapaikka. Korkeuttahan siinä nyt ei mitenkään mahdottomasti ole, mutta jospa siellä olisi riittävästi, että vähän saa jotain autoja ja veneitä ynnä muuta touhuilla, mitä nyt sitten milloinkin täytyy. Sehän on ollut ja on edelleen vanha kuivurirakennus. Siellä on sellainen kylmäilmakuivuri. En niistä mitään ymmärrä, mutta käsittääkseni sen verran vanhentunutta tekniikkaa, ettei sellaisia kukaan enää käytä. Ja ilmeisesti aika arvoton.
Vissiin jotkut ihan hurjimmat mestarit ilmeisesti kuivailee polttopuita niillä. En tiedä sen enempää, mutta itselle kumminkin ihan turhanpäiväinen ja käytännössä täyttää koko ton tallin. Ja tosiaan pitää nyt aloittaa siitä, että puhkaista tuohon päähän reikä, koska se on aikanaan rakennettu tämä talli on aikanaan rakennettu sen kuivurin ympärille. Siellä on isoja paloja ja koneita ja vehkeitä, mitkä ei tuosta käyntiovesta mahdu. Ja hirveästi ei tekisi mieli alkaa niitä siellä millään rälläkällä tai polttopillillä pienimään, koska siellä on vuosikymmenten vehnän kaikki pölyt ja purut ynnä muut siellä, niin sehän on niin kuin teollisuustermein EX-tila, eli räjähdysvaarallinen tila. Niin siksi ensin ovi, mistä saadaan kamat pihalle. Oikeastaan sitä ennen pitäisi tämä Amazonin viidakko tästä raivata pois. No, puusto ja pusikko nyt ei sinänsä ole ongelma, mutta siellä on tollaisia Custom Transitin kokoisia kiviä, muutamia tuolla isompia ja pienempiä. Ja itsellä ei minkäänlaista kalustoa ole sellaisia pois viedä. En tiedä, pitääkö niitä sitten koittaa jotenkin pieniä tossa ja sitten jollain sitten kottikärryllä viedä siitä sitten huitsi Nevadaan. Mutta joo, sellaista hommaa olisi mahdollisesti tiedossa. Katsotaan nyt, jos mä innostun tästä kuvaamishommasta, niin toki sitäkin sitten kuvaillaan mahdollisuuksien mukaan sitten sitäkin hommaa. Ja menisin sinne sisälle nytkin jo mielelläni teille näyttämään, mutta siellä on niin hemmetin pimeä, että ei noin mun vehkeillä niin ei onnistu, että pitäisi jotain lisävaloa saada. Plus, että se on tosiaan niin täynnä niitä kuivurilaitteita ynnä muuta romua, että siellä on, liikkuminenkin on vähän sellaista puolin parkouria, että ei se oikein, mun mielestä se ei oikein anna mitään, mutta viimeistään sitten siinä vaiheessa, kun sitä ruvetaan tyhjäämään, niin ruvetaan vähän kuvailemaan. Eli hyvää loppukesää ja alkavaa syksyä kaikille. Se alkaa kohta hyvät kalakelitkin ja nähdään taas seuraavilla videoilla.